vapaa leppä. Voidaan juosta sinne. Joo, sinä sillä on päässyt. Yhtään siellä. Joo. Me täytyy hiilaa. Se on keittiö siinä kahvilaa. Niin kuin katsota. Tää on museita paskaks. Anyway, cry. Mä kuolisin. Se on isän ovella pikkas. Mä Minun kamat siitä kantoon ja... En pääse enää rekonnektaamaan. Mä konnektaan itse tässä. Joo, minä en pääs. Mikä hemmetin diskonnekti tuolta taas oli sitä? En tiedä.